Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on maanantain pikakassi Sivasta, kun kävin tuossa asioillani. Tosiaan Sivassahan se laatutakuu. Mä mietin, että yksi päivä mä ostin banaaneja, hintalaatutakuu, ja siinä luki 1,20, kuitenkin kassa tuli 1,79, ja myyjä sanoi, että hän unohti vaan vaihtaa sen lapun. Ja mä en tiennyt sillä, että tämä laatutakuu on Sivassakin, niin huomannut sitä protestoa. Nyt mä kysyin, niin myyjä sanoi sitten, että se pitää asiakkaan heti kertoa. Että myyjät ei siis kerro, jos on väärä asiakkaan oikeus tähän palautukseen. Ainakin Sivassa sanottiin. Mutta en tiedä sitten. Jos kerran tämmöinen on, niin myyjä olisi voinut sen hyvittää, kun heillä tämmöinen palvelu on. Mutta tuossa oli tarjouksessa broilerin filesuikalle 1,99. Täällä on muuten törkeä hintainen tämä kassi. Jumala, 23 senttiä. Mutta oli tämmöinen pikakassi, niin ei mulla nyt ollut vaihtoehtoja tuossa. Edellään rusinat oli 2 rasiaa, 2,5 euroa. Et mähän ostettiin se rusinaton maksalaatikko, niin mä ostin nyt rusinoita, että mä laitan vähän vedessä niitä, keitän pehmeämmiksi ja lyö sekaan, niin saan ne rusinat sinne maksalaatikko. Muuten mä en voi sitä syödä. Sitten tuossa on kiivi. Kivi siis. Vanhalla nimellä 500 grammaa ja se oli 99 senttiä. Ja sitten tässä on arkimaitoja. Mä ostin nyt yhden purkin ja tuossa on taas semmoinen hämäävä hintalappu, että ensin siinä on niin kuin, näkyy siinä kohdalla, että 29 senttiä niin kuin vähän vasemmalla ja sitten oikealla 99 senttiä. Se on pienellä, että se rasvaton on 89 ja täälläkin 99 tämä arkimaito. Jatkossa täytyy vaan Lidlissä hakea, että se on aina noissa kaupoissa, niin se on semmoista taktikoittia, että asiakkaat ei pysy kärryillä. Täytyy hirveän tarkkana olla, että se on ihan koko päivä työtä. Tässä oli HK:n lihapyörykät 2 eurolla, 2 euron paketti. Mä nyt testaan nää. Näin, mä katson, tässä on broileri ja sianlihaa. Koneellisesti eroteltu. Eli saako näitä mainita lihapyörriköiksi, sitä mä mietin. Mutta tehdään tuosta laatutestiä. Siinäkin on vähän tingitty taas pussin sisällä. 360 grammaa. Tässä oli ennen 400 grammaa. Miksei siihen panna sitten 317,816 grammaa, niin olisi varmasti sitten semmoinen luku, mitä ei helvetilläkään näitä hintoja suoralta kädet tarkista. Joo, tämmöistä se on kaupassa kierrallun asiakaskohta, että kyllä tässä asiakaskin on pakko kohta rupeaa vastaamaan samalla mitalla. Ja toi voi ripsi oli ja rasvaseoksen mä ostin tuossa 2,49. Paljon tässä muuten on? Mä nyt hintaan jymähdin tuossa 400 grammaa sentään. No näytti, että jumalauta ostis mä 2,500 grammaa paketti. Taas olisi päivä ollut pilalla. Joo, mutta tässä tämmönen Sivan pikakassi. Hauskaa päivänjatkoa kaikille.